Pari viikkoa vaalien ensimmäiseen kierrokseen, kampanjat tiivistyvät ja ennakkoäänestys alkaa tällä viikolla. Tervetuloa Ukkola kohti vaaleja -ohjelmaan. Tänään studiossa politiikan toimittaja Maikkarilta Maria Nykänen, eduskuntatutkimuksen keskuksen johtaja Markku Jokisipilä, jota itse asiassa minun Twitter-seuraajani tai X-seuraajani eniten melkein äänestivät, kun kysyin, että kenet tässä ohjelmassa haluaisitte nähdä. Ja Iltalehden vastaava päätoimittaja Perttu Kauppinen, tervetuloa. Kiitoksia. Niin, tosiaankin gallupeita ei ole tullut tällä viikolla tänä vuonna presidentinvaaleihin liittyen, ja kaikki tietysti nyt odotellaan, että missäpä se seuraava gallup viipyy. Niin Maria, mitä muutoksia odotat vai jatkuuko meno samanlaisena? No saa nähdä. Pian alkaa jo ennakkoäänestys ja eikös niin, että viime vaaleissakin yli puolet ihmisistä äänesti ennakkoon. Eli kovin isoja muutoksia tässä nyt varmaan ei ehdi tapahtua. Toki nyt Halla-ahon nousu on se, mitä tässä on povattu, ja se on varmaan yksi potentiaalisi. Hän on kuitenkin tavallaan ainoa konservatiivinen ehdokas, ja paljon saanut näkyvyyttä nyt tässä viime aikoina näillä ulostuloillaan, niin se voi olla ainakin yksi, mitä tässä on povattu. Niin, mitäs povaa Markku? No, ehkä tuo Halla-ahon nousu on sellainen, minkä itsekin olen pannut merkille, että jotenkin mielenkiintoisella tavalla niin nämä hänen rikosilmoituksensa, mitkä hän on tehnyt fasistiksi nimittämisestä, niin ensi alkuun ajattelin, että se on huonoa taktiikkaa, mutta ei se nyt vaikuta tuohon kampanjan lentoon paljon vaikuttaneen. Ja Halla-aho ja Purra olivat tuolla Turun suunnassa viikonloppuna. Kyllä siellä sellaista vähän samankaltaista pöhinää ehkä oli havaittavissa kuin ennen eduskuntavaaleja ja perussuomalaisten kampanjan edessä. Että sitä pidän sitä sellaisena mahdollisena yllätyksenä, mutta jos nyt pitäisi aseohimolla ruveta tämän päivän näkökulmasta veikkaamaan, sanoisin, että kyllä nämä Gallup-tuloksia tähän mennessä johtaneet Stubb ja Haavisto, niin ne todennäköisimmät menijät sinne toiselle kerrokselle ovat. Mitäs Perttu, millä mielellä olet katsonut presidenttikampanjoita? No ehkä vähän masentuneella ja ahdistuneella mielellä. Eikö Iltalehden päätoimittaja ole iloinen, kun kansa varmaan on kiinnostuneena lukemassa näitä juttuja aiheesta? No ei, kyllä mä olisin kaivannut vähän enemmän semmoista terävyyttä ja räväkkyyttä ja jonkinlaista irtiottoa, että ihan hirvittävää varmistelua tämä on kaikilta muilta kuin varmaan sieltä Halla-aholta, joka sitten tuntuu ehkä viestimään kaikista eniten niille omille nykyisille kannattajille. Että vähän tylsää, enkä usko, että gallupeissa ainakaan hirveän isoja muutoksia enää nähdään ennen vaaleja. Niin, ja pysyy samana. No, jos katsotaan, että meillä on nyt 2 ennakkosuosikkia, Stubb ja Haavisto, mutta mä kysyn näin päin, että kuinka monella presidenttiehdokkaista vielä on teidän nähdäksenne mahdollisuus presidentiksi tässä vaiheessa? No ainakin kyselyiden perusteella näyttää, että Stubb voitaisiin kakkoskierroksella kenet tahansa, mutta se mitä itse olen tässä miettinyt, niin todellakin se, että kun Stubb on aika liberaali, varmasti aivan liian liberaali monille perussuomalaisille ja varmasti myös monille kokoomuslaisille, niin voiko toisella kierroksella käydä niin, että sitten nämä konservatiiviäänestäjät jäävätkin kotiin, joka voisi sitten nostaa Haaviston asetelmia. En tiedä, kuinka suuri osuus suomalaisista lopulta on niitä konservatiiviäänestäjiä, joita Stubb tarvitsisi taakseen sitten toisella kierroksella. Mitä sanoo Markku? No tietysti tulos on epävarma niin kauan, kun äänet on laskettu, että täytyy sanoa diplomaattisesti, että kyllä monella on vielä mahdollisuuksia, mutta kyllä se näin on, että ennakkoasetelmissa on 2 kauppa, niitä mahdollisia yllätyksiä sitten, mitä voisi tulla, niin olisi se, että esimerkiksi Li Andersson onnistuisi erinomaisesti omassa kampanjassaan, Jutta Urpilaisen kampanja lähtisi edes vähän parempaan lentoon kuin mitä se on tällä hetkellä, jolloin sitten tuo punavihreiden äänestäjien kakku voisi jakautua 3 niin pieneen osaan, että yksikään niistä ei riittäisi toiselle kierrokselle. Sitten jos samaan aikaan vielä tämä Halla-ahon nousu tapahtuu, niin sellainen vaihtoehto on olemassa, että siellä nähtäisiin 2 porvarillista ehdokasta, mutta kyllä siinä kertoimet sitten aika kovaa luokkaa kuitenkin ovat siinä suhteessa, että kyllä se nyt näyttää 2 kaupalta todennäköisemmin tämä kisa. Niin, Halla-ahon nousuhan voisi kuvitella, että se myös saattaisi nostaa samaan aikaan sitten Haavistoa, koska tavallaan Halla-ahon vastustajat sitten ehkä ryhmittyvät Haaviston taakse. Miten näet, onko kakkoskierros jo taputeltu vai voiko sinne tulla vielä yllätyksiä? No, kyllä mä sanoisin, että se on taputeltu, että ainoastaan siinä tapauksessa, että Stubb tekisi jonkun ison virheen ja menettäisi hermonsa tai heittäisi hatustaa jonkun faktan, mikä ei pidäkään paikkansa, mitä häneltä varmaan niin kuin on odotettu koko ajan, niin tämä voisi niin kuin muuttaa sen. Mutta ehkä kun nämä tilanne on sellainen, että kukaan ei oikeastaan niin kuin haasta sitä Stubbia yhtään millään tavalla ja tavallaan ne keskusta kaikki yrittää pelata vaan niin kuin hirveää niin kuin suurta valtiomiestä ja rauhallista, niin se ympäristö on sellainen, että ei hänelle varmaan nyt virheitä sitten pääse tulemaan. Paitsi Rehniltä on viime
viime viikkoina nähty näitä avauksia työmarkkinoihin liittyen ja myös tähän Halla-ahon Yle-kommentteihin. Ja ehkä sillä Rehnillä toisaalta ei ole hirveästi menetettävää, niin hän on ehkä vähän petrannut tässä nyt viime aikoina. Rehn on selkeästi ottanut vähän tavallaan ärhäkämpää kantaa, kuten myös Urpilainen esimerkiksi just Halla-aho vastaan. Mutta että aika vaisua ollut tavallaan tämä kampanjointi, että ei ole hirveästi törkyä eikä lokaa heitelty. Onko tämä niinku tyypillinen suomalainen tyyli vai miksi näin? Kyllä tietysti presidentinvaalit ovat luonteeltaan vähän erilainen kuin eduskuntavaalit, jossa nähdään monenlaista sormen heristämistä ja tiukkaakin yhteenottoa. Tässä haetaan tällaista maan äitiä tai maan isää ja sellaista yhdistävää hahmoa, joka tuo tällaista vakautta meidän yleiseen yhteiskunnalliseen ilmapiiriin, niin sellainen huono kampanjataktiikka on lähteä rähisemään ja kovasti sitten vetämään omaa lippua liiaksi salkoon ja mahdollisesti karkottamaan muita äänestäjiä. Että kyllä se liittyy tähän tehtävän luonteeseen ennen kaikkea. Mutta jos miettii esimerkiksi Yhdysvaltoja, siellähän on ihan äärimmäistä lokakampanjointia. Että siellähän nähdään niin kaikki mahdolliset törkeydet, mitä kuvitella saattaa, kun presidentinvaaleista on kyse. Niin, ollaanko me sitten niin ihan erilainen kansakunta vai miksi me ollaan niin erilaisia? No luojan kiitos, poliittinen kulttuurimme on tässä suhteessa erilainen kuin Yhdysvalloissa. En usko, että kukaan sellaista kaipaa, sellaista meininkiä, mitä siellä on. Kyllähän, vaikka meillä on paljon puhuttu poliittisen keskusteluilmapiirin, yhteiskunnallisen ilmapiirin polarisoitumisesta ja keskustelusävyjen kovenemisesta, niin kyllähän tämä kansainvälisessä vertailussa suomalainen keskustelu aika lailla sivistynyttä kuitenkin on. Sitten nämä 9 ehdolla olevaa henkilöä taitavat olla niin kuin vuosikymmenten ajalta toistensa tuttuja ja osin ystäviäkin keskenään, niin sekin vähän ehkäisee. Siellä osa ehdokkaista on kirjoittanut yhdessä kirjoja ja muuta, niin se olisi vähän kummallistakin sitten, jos se menisi kovasti rähisemiseksi. Mutta nyt sitten ehkä, jos tällaisia radikaaleja irtiottoja tullaan näkemään tässä kampanjassa, mitä en pidä ollenkaan varmana sitäkään, niin nyt alkaa olla se aika. Ja siellä on muutamia sellaisia ehdokkaita, että jos ihan aidosti aikovat kampanjalla toiselle kierrokselle pääsystä, niin nyt olisi sitten vähän pystyttävää repäisemään. Perttu, sinäkö siellä Iltalehden suunnalla katselet näitä lukijamääriä ja dataa ja numeroita, niin onko joku noista ehdokkaista semmoinen, joka erityisesti kiinnostaa ylitse muiden ja ketkä taas ei sitten kiinnosta lainkaan? Joo, hirveän hyvä kysymys. Se riippuu ihan täysin siitä, että minkälaisessa niin kuin asiayhteydessä ollaan. Ei näistä ehdokkaista kukaan ole sellainen, joka olisi takuvarma ikään kuin yleisömagneetti, niin kuin esimerkiksi Sanna Marin olisi ollut. Että kyllä pitää heidän kaikki niin kuin tehdä jotain tai sanoa jotain, että kiinnostus tulee, että kukaan ei saa sitä ikään kuin ilmaiseksi. Aaltolla oli vähän aikaa ehkä, mutta ei enää. Aaltolakin on jo vähän hiipunut. Kyllä. Paitsi, että me nähtiin Aaltolaa justiinsa tässä itse asiassa ennen tätä lähetystä. Marian kanssa oltiin tuossa maskissa ja Mika Aaltola tuli vastaan. Ja hän sanoi, että kun mä kysyin, että mihin seuraavaksi sitten, jos sinusta ei presidenttiä tule, niin hän sanoi, että no politiikka kiinnostaa. Kyllä. Ja että onhan tässä vaaleja tulossa tulevaisuudessakin. Niin miten sä tulkitsit tämän? Ja nimenomaan valtakunnan politiikka oli. Valtakunnan politiikka kiinnostaa. Se on kiinnostavaa, koska hän on jossain määrin nyt polttanut siltoja kyllä joihinkin puolueisiin, että mikä se suunta sitten olisi, mihin hän lähtisi ehdolle. Täytyy kyllä sen verran kehua Aaltola, että hän on ehkä harvoja, jotka tässä on niin kuin aidosti kilpailemassa muita ehdokkaita vastaan. Toisin kuin vaikka Stubb, joka käyttää suurimman osa ajastaan siihen, että hän vaan kehuu muita kilpakumppaneita. Niin Aaltola ainakin niin kuin rehdit tässä ihan kilpailussa mukana. No Aaltolalla on kuitenkin nyt sitten tietysti kannatus on suoraan sanottuna romahtanut, että se oli 44% oli se potentiaali jossain vaiheessa, mutta nyt se kannatus on jotain 3 tai 4% ollut näissä gallupeissa. Niin mitä siellä on tapahtunut? No vaalipäivä on tullut lähemmäksi ja sitten ihmiset ovat vähän vakavammin ruvenneet miettimään niitä vaatimuksia, mitä presidentin tehtävän menestykselliselle hoitamiselle asetetaan. Ja onhan se nyt alusta saakka ollut aika lailla villi ajatus, että meillä ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtoon valittaisiin henkilö, jolla oikeasti ei ole päivääkään työkokemusta, aiempaa työkokemusta diplomatian hoidosta tai ulkopolitiikan tekemisestä. En halua mollata tutkijakollegaa enkä väheksyä tutkimuksen merkitystä ollenkaan, mutta kyllä politiikan tekeminen ja sen tutkiminen ovat kuitenkin 2 eri asiaa. Pitääkö sä nyt sanoa, että sä et lähde presidentinvaaleihin? Niin. Sen uskallan turvallisesti sanoa, että en ole lähdössä. Että. Tekikö sen virheen, kun hän lähti? No tavallaan ymmärrän hänen ajattelua, kun ottaa huomioon ne alkupään mielipidetiedustelut, niin hänen kannatuksensa oli korkealla tasolla ja varmasti hän sitten itse järkeili sen siihen suuntaan, että jos hän ei lähde, niin sitten myöhemmin jää kaduttamaan se, että tämä kortti jäi katsomatta
Ja en tiedä, niin kuin, onko hänellä jotain laajempaa strategiaa tai pidemmän aikavälin strategiaa, mutta tässähän on eurovaalit esimerkiksi tulossa ja tässä on nyt sitten niin kuin valtakunnallinen kampanja kuitenkin tehty ja tätä ulko- ja turvallisuuspoliittista asiantuntemusta, vaikka työkokemusta ei olekaan, niin kyllähän siellä on pärjännyt on tenteissä ja tämä hänen tietopohjansa on tullut esille. Niin siitä on ihan hyvä jatkaa kohti kesäkuun eurovaaleja, mikäli se mahdollisesti on suunnitelma. En tiedä. Ehkä on kuitenkin oppinut sen, että jos vaaleihin enää lähtee, niin puolue on hyvä olla, että ilman sitä Niin kyllä. rakennetta niin on vähän hankala pärjätä. Kyllä se huomasi vertailla näitä ehdokkaiden vaalibudjetteja, että Aaltolalla taisi olla se 20 000 kasassa ja sitten Stubbilla 1 000 000, niin kyllä se väistämättä näkyy myös sen kampanjan tasossa. Että Suomessa on aika vaikea kuitenkin aidosti valitsijayhdistyksen ehdokkaana päästä läpi. Vai oliko 50 000 Aaltolalla? Saattoi olla 50 000, Muistaakseni. Joo. Niin, viime viikolla syntyi myrsky, kun Jussi Halla-aho oli tuolla Ilta-Sanomien vaalimessuilla ja sitten tuo Timo Haapala kyseli häneltä Ylestä ja Halla-aho sanoi, että tai syytti Yleä puolueelliseksi ja väitti, että tämä runsas rahoitus johtaa mädännäisyyteen. Ja tästä nousi tietysti niin valtava iso kohu ja varmaankin viime viikon isoimpia politiikkaan liittyviä tai presidentinvaaleihin liittyviä kohuja, niin mitä ajatuksia tästä Halla-ahon avauksesta ja siitä syntyneestä kalabaliikistä? Ensinnäkin pakko kommentoida se, mitä Markkukin tuossa puhui, että onko nämä Halla-avaukset ollut huonoa taktiikkaa, niin ehkä jossain määrin eri mieltä siitä, että kuinka strategisia nämä niin sanotut avaukset on olleet. Että ehkä välillä mediassakin tehdään niin kuin ylianalysoidaan sitä strategisuuden tasoa, kun kuitenkin todellisuus voi olla sitä, että ei ole mitään masterplania niin sanotusti, vaan on inhimillisiä reaktioita ja välillä nopeita ja hätiköityjä ratkaisuja. Niin itse ainakin uskon, että varsinkin nämä rikosilmoitukset, niin ei ollut mitään taktista vetoa, vaan aidosti sitä, että niin sanotusti meni tunteisiin tämä fasistiksi kutsuminen. Ja mäkin luulen tässä tapauksessa, kun se liittyy vielä siihen Ukrainaan ja siihen, että mitä hän on itse koki tehneensä niin kuin elämänsä suurimman teon suurin piirtein, kun puhui siellä parlamentissa ja sai suitsutusta ja sitten tuleekin joku oululainen koomikko ja sanoo fasistiksi, niin se vaan niin kuin keitti yli. Mutta kyllähän sitten taas se toinen mahdollisuus on se, että tämä on tämmöistä niin kuin trumpilaista niin kuin peliä, jossa vaan viesitään omille kannattajille ja pyritään saamaan niitä aktiivisesti ja aktiivisiksi ja näyttäydytään ikään kuin jonkinlaisen niin kuin sorrouhrina, että se on sitten varmaan se toinen tulkinta. Mutta mä oon itse samaa mieltä kyllä tuosta, että meni tunteisiin. Muistan joskus puhuin Halla-ahon kanssa tästä aihepiiristä ja hän sanoi, että medialla siis varsin... Ylestä vai fasistiksi kutsumista? Ei vaan tästä kuinka strategisia nämä ulostulot ja puheet ylipäätään, mutta kuinka niin kuin suuri suunnitelma niin kuin jonkun politiikan tekemisen takana tämän puolueella on. Hän sanoi, että medialla varsinkin on taipumus yliarvioida sitä ja nähdä sellainen grand plan tai master plan sellaisten asioiden takana, jotka tosiasiassa syntyvät aika lailla spontaanisti siinä tilanteessa. Ja itsekin olen ehkä taipuvainen näistä rikosilmoituksista ajattelemaan, että siinä on tällainen inhimillinen selittävä tekijä, että nyt vaan sitten sietokyky ylittyy, kun se tapahtuu nimenomaan tässä kontekstissa. Tällainen kansainvälinen tähtihetki siellä Kiovassa, niin sitten sellaisen keskusteluketjuun, kun tullaan avautumaan. Mutta Halla-ahon näkökulmastahan tämä on aika yksinkertainen tämä kokonaisasetelma, että se maksimi onnistuminen olisi sellainen, että hän onnistuu saamaan ne noin sanotaan 17-20% äänestäjistä, jotka äänestävät perussuomalaisen eduskuntavaaleissa, ne taakseen ja sitten sieltä kokoomukselta vähän tätä konservatiiviosastoa keskustalaisista äänestäjistä tai keskustalaisista ajattelevista vielä jonkun verran tätä samaa porukkaa, niin siinähän ollaan sitten jo, mä sanoisin, reippaasti yli 20 pinnan, jos tämä onnistuu. Mutta ehkä vastauksena tuohon alkuperäiseen kysymykseen. Minä Ylestä kysyin, niin. Mentiin poliisikeskusteluun. Sehän oli parasta, mitä Ylelle olisi voinut ikinä tapahtua. Koska siitähän seurasi se, että jotakuinkin kaikki muut ehdokkaat tuli yhtäkkiä Ylen tueksi ja sanoi, että kysymys on niin kuin sananvapaudesta ja ei voi Ylen niin kuin rahoituksesta tinkiä. Ja yhtäkkiä ollaankin niin kuin tämmöisessä tilanteessa, jossa niin kuin siitä mistä 600 miljoonasta, joka on aika paljon rahaa, niin siitä onkin tullut niin kuin sananvapauden mittari. Ja ennen eduskuntavaaleja taas sitten kokoomus oli valmis leikkaamaan Yleltä 3. tai 4. budjetista ja oli ihan erilainen keskusteluympäristö. Eli Halla-aho teki suuren palveluksen Yleisradiolle. No mutta tämä ei varmaan ollut mikään sattuma, että hän lähti Yle vastaan, että sehän on ollut perussuomalaisten pitkä linja, että Yleisradion niin kuin kimpussa ollaan ja se varmaan on sitten nimenomaan sitä trumpilaista politiikkaa, joka on voitu suoraan sieltä Amerikasta ottaakin, että miten Trumpille CNN ja New York Times oli se valehteleva media ja sitten perussuudessa se on Onhan myös kokoomuksessa ja jopa keskustassakin ollut siis haluja leikata Yleltä. Ja mun mielestä se varsinainen ongelma Halla-ahon kommentissa ei ollut se, että halutaan leikata Yleltä, koska se on ihan eduskunnan päätettävissä, että mikä on Ylen rahoitus. Et ehkä enemmänkin se, että Halla-aho sanoi, että se rahoituksen leikkaaminen ei riitä, koska silloin Yle tekisi tätä vasemmistopropagandaa vaan pienemmällä rahoituksella, mikä vähän ikään kuin viittaa siihen, että siellä olisi haluja
puuttua myös Ylen sisältö ainakin Ylen lain kautta, niin se on ehkä se varsinainen, se ongelmallisempi sisältö siinä. Niin, pidäksä päätoimittajana ongelmallisena sitä, että tavallaan yksi presidenttiehdokkas ja puhemies tavallaan kytkee yhteen sen Ylen rahoituksen ja Ylen sisällöt? No mun mielestä poliitikkojen pitää ilman muuta pystyä sanomaan oma mielipiteensä siitä. Että kyllähän niin kuin median sisältöä pitää pystyä niin kuin arvostelemaan. Jos on sitä mieltä, että se on puolueellista, niin hän pitää sanoa se. Mutta eihän se, että he pystyisivät niin kuin oikeasti vaikuttamaan siihen, että mitä siellä tehdään niin kuin sisällöllisesti, niin se on ilman muuta niin kuin väärin. Tai jos se pyrkii vaikuttamaan siihen, se on väärin. Että totta kai sitten he valitsevat niin kuin Ylen hallituksen ja Ylen hallitus sitten valitsee sinne toimitusjohtaja ja päätoimittaja ja sitten sillä niin kuin pyritään sillä tavalla niin kuin objektiiviseen journalismiin, kun he pyrkii. Mutta tavallaan niin se, että poliitikko ei saisi sanoa, että hän on sitä mieltä, että tuo sisältö on niin kuin huonoa, niin se on musta hyvin erikoinen ajattelu. Sanoo hänen niin myöskin meidän sisällöistä. Ja voi pojat kyllä aika usein sanoa. No kyllä ne sanoo Ylenkin sisällöistä. Mitä sanoo Markku? Joo, siis kyllähän tällainen mielipide pitää voida esittämään ja millään tavalla yllätyksellistä tämä, että perussuomalaiset on toistakymmentä vuotta menestyksekkäästi tehnyt tätä ja tämä on vähän tällainen itseään vahvistava automaatti tai mekanismi, että he esittävät joitain toteamuksia mediaan liittyen, usein se koskee nimenomaan Yleisradiota ja sitten syntyy tällainen vastareaktio, jossa sitten ryhdytään puolustamaan sananvapautta ja sanotaan, että ollaan Unkarin tiellä, kun eduskunnan puhemies esittää tällaisia kannanottoja. Sitten vastaavasti ne ihmiset, jotka ovat Ylestä taipuvaisia olleet ajattelemaan samalla tavalla tai Ylen sisällöistä kuin Halla-aho, niin hehän vakuuttuvat siinä omassa ajattelussa entistä enemmän ja poteroissa kaivaudutaan entistä syvempään sinne omaan asemaan. Tämä on toiminut monet kerrat perussuomalaisten kampanjoissa. Tällainen onnistunut kannatusta tuottava mekanismi. Jutta Urpilainen tietysti lähti paljon myöhempään kampanjaan kuin muut ja hän ei ole oikeastaan saanut nyt sitten nostetta noissa gallupeissa, niin nythän tuorein uutinen oli se, että entinen pääministeri Sanna Marin lähtee nyt tukemaan Urpilaisen kampanjaa, tai hänen yrityksensä lähtee tukemaan Urpilaisen kampanjaa 50 000 eurolla. Se on ihan iso raha. Miksi Maria arvelet, että Urpilainen tai Sanna Marin toimii näin? Niin, onkohan jollain tavalla kiitollisuuden velassa. Kuitenkin demareille, en osaa sanoa, mutta sekin on kiinnostavaa, että kuitenkin Urpilaistenkin ilmeisesti demari tukee puolella miljardilla taisi olla. Niin anteeksi, 500 000 siis tietenkin. Että se ei kuitenkaan ehkä näy sitten siinä, että kampanja olisi lähtenyt kovin lentoon. Että varmaan lähdettiin myöhässä liikkeelle ja muutenkin ei ole saatu tarpeeksi nostetta. Mutta nimenomaan tämä Sanna Marinin rahoitus, niin se on hyvä kysymys. Niin. Onko näkemyksiä? Niin, se varmaan niin kuin, kyllähän siinä enemmän kysymys Sanna Marinista ja Marinin niin kuin profiilin nostosta ja ikään kuin, että vaikka hän nyt on, niin kuin, ei näitä voi sanoa samppania sosialistiksi, vaan pyörii tuolla niin kuin Chanelin laukun. Porvarillisempi kuin kokoomuslaiset. Niin, hän siinä pystyy niin kuin näyttämään, että hän ensinnäkin, että rahaa niin kuin tulee, että tämä yritystoiminta on aika niin kuin tuottosaa, että siitä voi niin kuin 50 pistää sitten Urpilaisillekin, mutta sitten myös se, että vaikka hän on niin kuin nyt täällä Jetset-piireissä, niin siitä huolimatta kuitenkin vielä sydän sykkii kasvattajaseuralle ja voi rahaa antaa. Että enemmän mun mielestä siinä oli kysymys Marinista kuin sitten Urpilaisesta. Eli omaa imagon rakennusta. Se oli muuten kiinnostavaa. Se tuli perjantai-iltana tuli tiedote sieltä demareilta, että Urpilainen on julkistanut niin kuin rahoituksensa ja toivoi, että muutkin tekee samoin. Sitten mä olin jossain Kivikon hiihtohallin parkkipaikalla on katsomassa, että se on ainut asia niin kuin hyvä, että miksi ei pistänyt sitä otsikkoon, että Marin on lahjoittanut 50 000, koska se oli ainut kiinnostava asia siinä koko tiedotteessa. Niin onko tämä tämmöistä, auttaako tämä nyt ylipäätänsä 50 000 tässä vaiheessa enää mitään, vai onko tämä tämmöinen symbolinen juttu vaan? No kyllähän sillä jonkun verran kampanjaa tehdään. Sillä saa viikonlopun Hesarin etusivu. Sen verran iso raha on kyseessä, mutta se sitten, että kun se nyt tulee Sanna Marinilta ja se Urpilaisen kilpailutilanne käy varsinkin Haavistoa ja Li Anderssonia vastaan, niin kyllä saattaa olla, että siellä sitten Anderssonin ja Haaviston kannattajien tuoreessa muistissa on vielä se, mitä tapahtui eduskuntavaalien yhteydessä, jossa Marin sitten kehotti äänestämään demareita. Myös esitti tämän vasemmistoliiton ja vihreiden kannattajille, jotta sitten pystytään kilpailemaan tästä pääministerin paikasta. Niin voi olla, että tätä ei ole ihan vielä annettu anteeksi, niin tämä ei välttämättä ole pelkästään plusmerkkinen asia Urpilaisen kampanjalle, tämä nimenomaan Sanna Marinilta tullut 50 000 euroa. Tässä on aika lailla niin kuin vastaava tilanne, mutta toisinpäin, että nyt äänestetään taktisesti, niin kuin demarit ryhmittyy sinne Haaviston taakse, mikä on tavallaan ihan luontevaa.
Miten se Haaviston kampanja? Sehän oli nyt niin ollut gallupeissa laskusuunnassa se Pekka Haaviston kannatus ja sitten joissain se on taas niin tasavertainen Stubbin kanssa, mutta että sehän on tietysti niin loppuvaiheessa kampanjaa aika vaarallinen liike, jos lähtee kannatus laskemaan. Niin miltä se Haaviston kampanja on näyttänyt? Hirveän vaikea. Nyt kun meillä tosiaan nyt galluplukuja on, niin ei osaa oikein sanoa, että mihin suuntaan se olisi mennyt. Et mun mielestä niin kuin Haaviston kampanja on ollut huomattavasti paljon väsyneempi, kun se oli edelliselle kerralla ja verrattuna sitä edelliseen kertaan vielä todella paljon väsyneempi. Mutta eipä nyt näistä, niin kuin tuli jo todettua, niin kenenkään muukaan kampanja on ollut niin hirvittävän sykkivä, että siinä mielessä ei ehkä niin kuin erotu ainakaan sinne negatiivisen suuntaan. Joo, 2012 oli tämä Pekka-ilmiö tai Haavisto-ilmiö, niin siitähän ei ole mitään jäljellä enää ja osin sitten niin kun hän on 3. kertaa yrittämässä, niin se näyttää kovasti toisenlaiselta. Sitten hän on tietysti niin kuin on ehdokkaista tuolla varttuneimmasta päästä ja varsinkin sitten tällaista lavasäteilyä, jos katsotaan, niin siellä on Li Andersson, joka on sitten omissa piireissä erittäin suosittu, niin ehkä se kilpailutilanne on vähän toisenlainen kuin mitä aikana oli sitten vaikka Sauli Niinistöä vastaan tässä myös. Mutta Haaviston kannatus on kuitenkin nyt korkeampi kuin silloin, kun puhuttiin Haavisto-ilmiöstä. Ja se on kiinnostavaa, että silloin sitten 2012 niin ero Haaviston ja kolmanneksi jääneen Väyrysen välillä noin prosenttiyksikkö. Eli se oli aidosti aika kova. Sehän oli silloin mestarillinen se ajoitusta. En tiedä kuinka tarkkaan se oli suunniteltu, mutta sehän ajoittui nimenomaan siihen ensimmäisen kierroksen alle. Ja Väyrynen sai jälleen yhden syyn lisää olla katkera tapahtumille. Ja taisi mediapelistä puhua silloinkin. Ja kyllä. Se ero oli tosi pieni. Mutta se lähti silloin todellakin nousuun se Haaviston kampanja siinä juuri silloin, kun sen pitää olla. Että onhan mahdollista, että jotain tällaista tapahtuu tälläkin kertaa, mutta jotenkin tämän kampanjan ympärillä oleva pöhinä on ollut niin paljon vähäisempää ja maailman tilanne on niin erilainen. Sekin jotenkin suosii nyt tällaisia niin kuin hyvin matalan profiilin varovaisia kampanjoja. Niin en oikein jaksa uskoa, että tässä nyt nähtäisiin tällaisia kovin spektakulääriä ilmiöitä enää loppumetreillä. Pakko sanoa vielä tästä varman päälle pelaamisesta, erityisesti Stubbin ja Haaviston kohdalla, niin se on mun mielestä mennyt jopa niin yli, että se välillä on vaikuttanut siltä, että jotenkin, että Haavisto on niin kuin kovempi puheissaan kuin Stubb, vaikka itärajan tilanteeseen liittyen. Niin molemmat pelaa niin varman päälle. Haavisto haluaa olla konservatiivisempi ja Stubb sitten vielä liberaalimpi kuin onkaan. Niin esimerkiksi vaikka tämä itärajan turvapaikanhakijoiden tilanne, niin Haavisto on vaatinut itärajaa kiinni ja sitten Stubb taas sanonut, että kyllä Suomi ottaisi lapset ja vanhukset ja naiset vastaan. Niin se on johtanut ehkä jopa välillä hassuun tilanteeseen. Kyllä. Ja Haavisto on suunnilleen niin kuin, että ei itäraja kiinni tänään, vaan vielä vasta niin 2 viikkoa sitten olisi pitänyt laittaa itäraja kiinni. Ja samaan aikaan profiloituu sinne hyvinkin oikealle, vaikka arvokartoissa näkyy, että hän on sinne vasemmalle. Eli pelaa kakkoskierrosta. Onko tämä oikea taktiikka? No mun mielestä ei, koska lähtökohtaisesti aina sillä, että on oma itsensä, niin varmasti tekee paremman tuloksen sillä, että yrittää olla joku toinen. Niin kuin, etenkin tämmöisessä tilanteessa, missä se Stubb pitäisi pystyä haastamaan, niin sitä pitäisi pyrkiä tekemään kaikkien muiden ehdokkaiden koko ajan. Onko tämä median kannalta ollut, Perttu, jotenkin erilaiset vaalit kuin aikaisemmin? Onko tässä mitään niin kuin, esimerkiksi tietysti TikTok on tullut ihan toisella tavalla ja sosiaalinen media, podcastit, joissa nämä ravaa niin lähestulkoon niin koko ajan, mutta niin näin perinteisen median silmin, niin miltä se näyttäytyy? No onhan siinä mielessä, jos ajattelee, että haluttaisiin tehdä vaaleista niin kiinnostavaa sisältöä ja kiinnostavat vaalit, niin tilanne, jossa meillä on niin vaalitenttejä käytännössä niin joka päivä, niin pientä kennelyhdistystä ei olekaan, että se olisi järjestänyt vaalitenttejä ja saanut sinne kaikkia ehdokkaita. Nyt kun tilanne on niin kuin auki, niin kaikki menee joka paikkaan ja meillä on tosiaan niin kuin suurin piirtein kuka tahansa voi perustaa podcastia ja kaikki presidenttiehdokkaat tulee sinne haastateltavaksi, koska he haluavat sitä julkisuutta. Niin onhan se niin kuin mediallekin haastava tilanne sitten tehdä erottuvia ja kiinnostavia sisältöjä, kun nämä niin kuin ehdokkaat on joka paikassa. Ja ihmiset alkaa varmaan olla vähän niin kuin kyllästyneitä heihin tietyllä tavalla. Ja siinä mielessä on tilanne erilainen. Ja sitten totta kai se sosiaalinen media, he oma mediansa, missä he sitten myöskin on niin kuin esillä, niin on tullut tämmöiset ubiikit vaalit, jossa tosiaan niin kuin ehdokkaat on koko ajan kaikkialla. Sinänsä sanottavaa ei ole yhtään se enempää kuin aikaisemminkaan, mikä tekee sitten niin kuin ikävän tilanteen. Miten sä, Markku, kun sä oot ainut tässä seurueessa, joka ei ole toimittaja, niin miten sä seuraat median onnistumista näissä vaaleissa? Että onko media onnistunut saamaan eroja esille ehdokkaista ja ylipäätänsä toiminnassaan? No ei ihan hirveästi, mutta en sano, että se on median vika niinkään, vaan kyllä se on lähtee sieltä ehdokkaiden kampanjoista ja se, että näitä eroja nyt sitten
kun kuitenkin keskustellaan eniten tästä, että mikä on Suomen tämä iso ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja, niin tosiasia on se, että niin kuin eroja ehdokkaiden välillä on aika lailla vähän tässä suhteessa. Että okei, siellä on Li Andersson yhdessä laidassa, joka ehkä sitten tämän NATO-jäsenyyden suhteen edustaa pidättyväisempää linjaa, mutta hänkin sitten, vaikka Vasemmistoliiton presidenttiehdokas on, niin on kuitenkin NATO-jäsenyyden kannattaja. Sitten sieltä ehkä Halla-aho tietyillä omilla ulostuloillaan sitten edustaa vähän toisenlaista linjaa, mutta sitten kun puhutaan näistä isoista ratkaisuista, niin kaikkihan ovat samaa mieltä, niin siihen ei ihan helppo ei ole saada eroa. Sitten tämä toinen aspekti, mistä puhutaan paljon, tämä arvojohtajuus, niin jotenkin niin kuin aika lailla samankaltaista joukkoa puoluekantojen erilaisuudesta tuntuvat olevan nämä kaikki 9 ehdokasta niin kuin siinäkin suhteessa. Eli hyvin samankaltaisia kannanottoja sieltä tulee. Kukaan ei vastusta pohjoismaista hyvinvointivaltiota. Kaikki puhuvat ihmisoikeuksista ja demokratiasta hyvin sujuvalla tavalla. Niin, onhan nyt sentään Li Anderssonilla ja Jussi Halla-aholla vähän arvoissa eroa kuitenkin. Kyllä joo, on arvoissa eroja, mutta sitten ehkä sitten luonteeltaan presidentinvaalikampanja myös heidänkin esiintymisiään on ohjannut sellaiseen. Li Andersson haluaa olla koko kansan seuraava presidentti, joka sitten tuottaa tietynlaista puhetta siellä tilanteessa. Sitten Halla-aho, hänessä on tämmöistä poikamaista ilkikurisuutta, varsinkin tuolla sosiaalisen median esiintymisessä. Hänhän on pitänyt tämän puolen itsestä aika lailla hyvin kurissa ja esimerkiksi Ylen toimittajat eivät ole tällaisia vastakuittauksia päässeet nauttimaan noissa tenteissä, mitä Halla-aho silloin, kun hän oli itse puolueen johtaja vielä, niin mielellään esitti, että en tiedä onko kyse taktikoinnista vai aikuistumisesta vai mistä, mutta niin kuin kyllä hänkin on kuitenkin aika lailla maltillisesti sitten esiintynyt. Niin jos ajattelin, että ennen vaaleja oli ajatus, että näissä vaaleissa on kysymys 2 asiasta, että me käydään se keskustelu Suomen NATO-jäsenyydestä, jota ei käyty ennen NATOon liittymistä, että mikä Suomen rooli siinä on ja mitä tämä ulkopolitiikka nykyään. No onko sitä keskustelua käyty, ollaanko me yhtään viisaampia? No ei kyllä niin kuin hirveästi. Ja toinen sitten Suomen suhde niin kuin Venäjään ja tämmöinen tietynlainen niin kuin lustraatio, että miten tästä niin kuin suomettuneisuudesta päästään yli ja mikä niin kuin ehdokkaiden oma henkilökohtainen suhde Venäjään on ollut. No siinä on käynyt niin, että kaikki on yhtä syntisiä ja kaikki on pyytänyt anteeksi syntejä ja keskustelu on loppunut siihen ja todettu, että antaa olla, jolloin sitten niin kuin se ei tuu sellaista niin kuin ihanaa jännitä, mutta se ei ole pelkästään niin kuin mediasta kiinni, vaan kyllä se vaatii aina sen niin kuin tavallaan median ja sitten näiden ehdokkaiden ja sitten myöskin niin kuin äänestäjien suhteen, että mikä sitten tavallaan, mikä puheenaihe saa momentumia tuolla kansan parissa ja ei nämä on niin kuin ottanut tuulta alleen mikä aihe oikein. Se, mitä media varmaan voisi tehdä varmaankin viimeistään sitä toisella kierroksella, niin avata enemmän vielä sitä ehdokkaiden persoonaa ja sitä arvomaailmaa. Että kun varsinkin Olli Rehnin kohdalla huomataan se, että kuitenkin se persoona, se, että minkälainen tyyppi se presidenttiehdokas on, niin se ratkaisee tosi paljon. Että ehkä Rehn on siinä mielessä ollut tavallaan vaalikampanjoiden isoin yllätys, että hänellä on niin kaikki edellytykset ollut ja hyvä CV, mutta sitten, että kun se persoona, hän ei pysty sitä tuomaan riittävästi esille. Niin se on kuitenkin se, että se ei käänny sitten kannatukseksi. Maikkari kyseli muuten joulukuun alussa, että kuka on historian paras presidentti. Ja Sauli Niinistö voitti tämän ylivoimaisesti ja kakkosella oli Kekkonen. Minkä takia Sauli Niinistö on ollut niin suosittu presidenttinä? Emme varmaan sitten niinku... Kysytään Pertulta nyt, että onko media hoitanut hommansa riittävän hyvin, koska Sauli Niinistöhän ei ole kauheasti kritisoitu. No ei missään tapauksessa ole. Että mun mielestä niin median ja Niinistön suhde on niin monella tapaa ollut vähän jotenkin semmoinen niin kuin kompleksinen ja tavallaan Niinistöhän ei pitkään aikaa oikein sanonut hirveästi niin kuin yhtään mistään asiasta. Ja sitten kun hän on sanonut jotain ja tulkinut jotain ja media on siitä kirjoittanut, niin sen jälkeen sitten hän on niin kuin kiistänyt sen jälkeen, että ei hän oikeasti ole sanonutkaan näin. Ja se on... Mutta ehkä suomalaiset niinku haluaa sellaista ja semmoista tietynlaista niinku epämääräisyyttä tässä ajassa. Niin. Onko se vahva presidentti, vahva Sauli Niinistö, niin onko se varjo sille tulevalle presidentille? No kyllä seuraajalla jonkun aikaa menee ennen kuin nämä saappaat alkaa täyttyä. Niin kuin meni Niinistölläkin aikanaan, kun niin eihän hän ollut ollenkaan niin suosittu silloin heti alkuvaiheessa, mutta sitten ensimmäisen kauden loppuvaiheessa niin alettiin olla jo aikamoisissa kannatuslukemissa. Sitten se, että miksi hän on niin suosittu, niin voi ajatella sitä, että presidentin ensimmäinen tehtävä on tämä ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen. Jos mietitään näitä, mitä maailmassa on tapahtunut Niinistön kauden aikana, niin paljon dramaattisia käänteitä on ollut ja ollaan osin hyvinkin erilaisessa maailmassa kuin missä oltiin 2012. Suomen asema kuitenkin ulko- ja turvallisuuspoliittisesti on niin vakaa kuin se on mahdollista. Ja jos siitä nyt sitten pitää ruveta yksittäisiä ihmisiä kiittämään, niin presidentti tietysti ulkopolitiikan johtajana on se, jota ensimmäisenä pitää kiittää sitten pääministerit siellä. Et voisi sanoa, että tämä jossain määrin on ehkä objektiivinenkin näkemys se, että hänen suosionsa on niin kovaa luokkaa kuin on.
Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon keskustelusta ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi maanantaina kello 20.